Tervetuloa KOEXPO-messuille Helsingin messukeskukseen. Täällä on muun muassa näytillä yksi pyörä, joka on herättänyt kansainvälistäkin kiinnostusta. Tutustutaan siihenkin tänään paremmin. Morjesta, morjesta. Olin tuossa ennen messujen alkua lehdistötilaisuudessa, jossa julkistettiin muun muassa vuoden retkikohde. Sen voitti Tampereen Kintulammin retkeilyalue, josta löytyy video myöskin tältä kanavalta. Tänä vuonnahan etsittiin sellaista retkikohdetta, joka on panostanut nimenomaan niin kuin ympäristöystävällisyyteen, ja Kintulammihan toden totta on rakennettu periaatteessa. Kaikki siellä on ajateltu tästä lähtökohdasta. Ja voittorahat 5000 euroa, mitä Messusäätiö palkintona luovutti, niin he lupas käyttää sitten reitistön parantamiseen, nimenomaan ihan niiden polkujen parantamiseen, koska tämä alue on ollut niin suosittu, että ne polut on ollut todella kovalla käytöllä, ja tietysti sitten se kuluminenkin siellä maastossa rupeaa näkymään. Messujen alkajaiseksi julkistettiin myöskin vuoden arkipyörä ja vuoden urheilupyörä, jotka Pyöräliitto vuosittain tällä messuilla valitsee. Ja vuoden arkipyöräksi valittiin Crescentin Ellie, joka on tällainen citypyörä, sähköavusteinen sellainen, jossa on sitten paljon tämmöisiä turvaominaisuuksia, muun muassa ABS-jarru. Ja sitten siinä on tämmöinen Crescentin vastalanseeraama Kopla-sovellus, jolla sitä pyörän toimintoja hallitaan, kännykkäappilla siis. Tietysti GPS-paikannus, sä pystyt katsoa, missä sun pyöräs milloinkin kulkee. Voidaan pistää hälyttään, kun pyöräs lähtee liikkeelle ilman sun tietämättäs. Esimerkiksi akku ja moottori on keskenään paritettu siten, että sillä akulla pystyy syötämään vain siihen tiettyyn moottoriin, jonka kaveriksi se on näitetty, ja näin edespäin. Eli paljon tuotu tämmöisiä älyominaisuuksia tähän pyörään, mikä oli sitten omiaan tähän valinnan kohdistumiseen tähän pyörään. Vuoden urheilupyöräksi valittiin Tunturin E260, joka on siis tällainen nuorisopyörä. 26-tuomisella renkaalla oleva sähköavusteinen, maastopyörän näköinen, navavaihteinen laite. Eli tässä se valinnan pääpointti oli siinä, että se tuo niin kuin nuorille ensinnäkin sitä hyvää kokemusta, pääsee mukaan pitemmille lenkeille aikuisten kanssa ja sitten pystyy itsenäisesti liikkumaan esimerkiksi harrastuksissa ja näin edespäin, ja sitä kautta sitten ekologisena kulkumuotona verrattuna siihen, että kuljetellaan autolla paikasta toiseen, niin tämä oli yksi niistä pääajatuksista sekä tämän pyörän rakentamisessa että myöskin tässä valinnassa. No niin, Marko Virtanen, mitäs meillä on verkkokauppakomilla tarjota tähän pyöräilyskeneen? No, meillä on täällä mukana esimerkiksi meidän omia sähköpyöriä, koska meillä on omia malleja laajalti. On kaupunkipyöristä noihin läskipyöriin. Sitten meillä on myös lihashuoltoa tuon Hypericen puolelta. Niissä on ollut tosi kova pöhinä tässä vuoden saatossa. Ja se on pyöräilijöillekin tosi tärkeää, se lihashuolto, että ollaan siinä niin mukana. Sitten meillä on myös noita lisäravinteita täällä näin tarjolla, koska meillä on valikoimaa laidasta laitaan. Ja lisäksi meiltä on tämän osastolla tällainen wattimittausjärjestelmä, missä pystyy mittaamaan, että mitenkä oma jalka tuottaa virtaa ja kuinka paljon sitten moottori ja jalat yhteensä. Harvoimmin näkee kyllä sähköavusteista treenerissä kiinni. Mitä sitten messujen ulkopuolella, niin esimerkiksi niitä treenereitä teiltä löytyy? Joo, niitä me löytyy ihan, voisi sanoa, Suomen lain valikoima. Meillä löytyy Sarista, Vahuuta, Taksia ja sitten Eliteä. Eli siinä on nämä suoravetoharjoitusvastukset varsinkin ollut tänä vuonna todella suosittu. Tämä yhteisöllisyys Swiftin muodossa, ja sitä kautta se treenin laatu on muuttunut paremmaksi ja miellyttävämmäksi. Ja tarvikepuolta, minkä sortista tuotetta löytyy? No, tarvikepuolella meillä löytyy Garmin Etkebundle,
edukkaasti. Ja sitten meillä on myös toi Faerun wattipolkimet. Siinähän me ollaan maahantuoja ja ne on ollut todella suosittuja. Se on hyvä, kun saat nyt tässä talven pohjalta sen harjoitusvastuksella treenillä tietyn wattitason tietoon, niin sä voit viedä sitten sen saman tiedon sinne maantielle ja ajaa sillä samalla tasolla. Ja sitä kautta sä pystyt hyödyntämään sitä dataa, mitä on tässä talven treeneissä saanut aikaiseksi. Ok, mielenkiintoista. Kiitoksia. Kiitos. No niin, Maria Mäenpää, Ruka Kuuramon matkailusta. Ruka on kovasti panostamassa kesämatkailuun ja eritoten pyöräilyyn. Kerropa meille vähän lisää. Joo, moikka vaan. Meillä on tosiaan tulossa 1 000 000 euro investoinnit pyöräilyinfraan. Ja meille rakennetaan Rukalle Suomen monipuolisin bike park. So, osaatko vähän valottaa, mitä se tarkoittaa niin kuin käytännössä, mitä sillä rahalla saa? No tässä tämän ja ensi kesän aikana meille rakennetaan kymmenkunta uutta maastopyöräilyreittiä. Et sinne tulee alamäkireittejä, cross country -reittejä ja sitten tällaisia teknisiä harjoitteluratoja. Ja me ollaan tekemässä näitä sillä periaatteella, että siellä on niin kuin kiinnostavia vaihtoehtoja ja haastetta ihan aktiiviharrastajille, mutta myös tällaisia matalan kynnyksen ratoja sitten sellaisille niin kuin aloittelijoille, että jos vaikka perheessä on yksi tämmöinen superharrastaja ja muitakin ehkä kiinnostaisi vähän pyöräily, niin nyt sitten Ruka Bike Park tulee olemaan semmoinen kohde, jonne kaikki pääsee sitä mukavasti harrastamaan. Okei, kuulostaa hyvältä. Saas vielä siitä aikataulusta. Joo, eli tuossa ensi kesänä, kunhan tässä lumet sulaa, Rukalla aika paljon lunta tällä hetkellä, niin touko-kesäkuussa päästään rakentamaan. Ja siellä ensi kesän aikana valmistuu 2 alamäkireittiä, 2 cross country -reittiä ja sitten niin kuin tällainen Family Park -tekninen harjoittelurata ja pump track myös, eli 6 reittiä ensi kesänä. Ja sitten kesällä 2021 tulee loput, että sitten siellä tulee niin kuin alamäkireittiä ja cross country -reittiä. Okei, mahtavaa. Kiitoksia. Kiitoksia ja tervetuloa Rukalle Suomen monipuolisimpaan bike parkkiin kokeilemaan pohjoista pyöräilyä. Kyllähän tässä selvä trendi on, jos viime vuosia vertailee, niin vuosivuodelta yhä vähemmän on varsinaisia pyöriä esillä. Sähköavusteisia vielä on aika monipuolisesti ja usealla osastolla, mutta niin kuin perinteisiä polkupyöriä niin aika vähän. Toki täällä on sitten liitännäisiä osastoita, on mittareita, kotimaan retkikohteita, ravintapuolen juttuja ja näin. Ja ohjelmalavat. Ehkä parasta sisältöä koko messuilla minun mielestäni, erittäin hyviä esityksiä. Mutta tämä niin kuin fillarimessu-tyyppinen esilläolo niin on kyllä vähenemään päin ja se on erittäin hyvä kysymys, että mihin se pitkä se juoksu rajoittaa. Nyt mennään katsomaan näiden messujen mun mielestä mielenkiintoisilta laitetta, nimittäin Remonte Onein voimasiirrolla varustettua tunturin konseptipyörää. Antro Jalkanen Revontesta. Kerropas meille maalikoille, mikä on se Revonteen juju? Me olemme suomalainen moottorijärjestelmän kehittäjä ja tunturin kanssa yhteistyössä olemme tuoneet tänne messuille nähtäville ensimmäisen älykkään sähköpyörän, jossa koko sähkösysteemiin on integroitu ohjelmisto. Ja meillä on täysautomaattivaihdejärjestelmä tuossa, joka toimii hyvin yksinkertaisella tavalla, eli vaan poljetaan. Eli periaatteessa siinä on niin kuin koteloitu voimansiirto, moottori, akku ja nimenomaan portaaton vaihteisto samassa. Kyllä, joo. On nimenomaan lähdetty siitä käyttäjäkokemuksesta, joka on sellainen hyvin, hyvin sujuva, eli ei tarvitse välittää sitä vaihteiden vaihtamisesta. Ja muutenkinhan sähköpyörässä se perinteinen takavaihtaja on ollut se
ongelmien tekijä. Eli aina niin kuin takavaihtajassa on ollut paljon huolehtimista, sitä pitää säätää, sitä pitää huoltaa, sitä pitää pestä, sitä pitää öljytä. Mä itse olen nähnyt sen, että 80% sähköpyörien ongelmista tulee nimenomaan sieltä vaihtajasta. Ja nyt me on integroitu koko tämä homma sillä lailla, että meillä on keskiömoottorin sisällä täysautomaatti portaaton vaihteesta. Tuossa pyörässä näkyy vielä olevan ketjut, mutta sehän voi sitten yhtä hyvin olla hihnavetokin. Joo, hihnaveto on ihan täysin käytettävissä oleva. Toki hihna on varmaan enemmän siellä kaupunkipyörissä ja sitten varsinkin vuokrapyörän käytössä. Et sitten kun mennään maastoon ja on paljon kuraa ja muuta, niin hihna ei ole ehkä silloin parhaimmillaan, mutta tuota, kaupunkikäytössä ja maantiellä ja tällainen, niin silloin se on erinomaisen hyvä vaihtoehto. Mitä kattelin tiedoista etukäteen, niin sen siis pystyy ohjelmistollisesti konfiguroimaan minkälaiseen käyttöön vaan tämän paketin. Joo, eli periaatteessa tuo moottorihan on tehty sillä tavalla, että yksi moottori sopii kaikkiin pyöräluokkiin. Eli me voidaan tehdä joko maastopyörää, niin kuin tässä vieressä meillä on, sitten voidaan tehdä city, trekkingi, tai hybridpyörää, voidaan tehdä hyvin painavaa tavarapyörää, ja kaikkiin tuo sama moottorijärjestelmä käy hiukan eri versiona. Käyttäjälle se näkyy niin, että sama tuote on hyvin monen tyyppisessä pyörässä, ja pyörävalmistajille tietysti se etu, että he pystyvät konfiguroimaan sen pyörän tarpeiden mukaan sitä moottorista aina sopivan siihen kyseiseen tuotteeseen ja kyseiseen pyörämalliin. No teillä on aika nopeasti tämä homma edennyt, mitä on seurannut niin kuin piirustuslaudalta. Nyt ollaan jo tässä asti, ei taida vielä koeajettavissa olla vai? Joo, on tällä hetkellä sillä tavalla, että ollaan prototyyppivaiheessa ja tuossa konseptipyörä on tunturin kanssa kehitetty. Ja meillä niin kuin sanotaan, meidän polkupyörän valmistusasiakkaat ajaa meidän pyöriä ja tietysti meidän oma kehityshenkilöstö. Ja tämän kesän aikana tullaan myös pääsemään siihen, että pystytään ajamaan vähän isommalla porukalla koeajoja. Vielä tuohon tekniikkaan, niin onko sulla heittää niin kuin moottorin tunnuslukuja, akun kapasiteetti ja tämmöisiä? Joo, no akun kapasiteetti sinänsä on se helpoin, että se on 625 wattituntia. Moottorista me luvataan, että se tuottaa 90 newtonmetriä, mutta kun ne meidän newtonmetrit on vähän sillä tavalla, että me voidaan tehdä lyhytaikaisesti ja tuota, niin kuin tarpeen mukaan niitä newtonmetriä silloin, kun sitä tarvitaan. Eli me voidaan tehdä niin kuin tehohuippuja lyhytaikaisesti hyvinkin voimakkaasti. Eli esimerkiksi liikkeelle lähdettäessä voidaan antaa huomattavan paljon enemmän tehoa kuin mitä normaalisti annetaan. Herättää kovasti kiinnostusta koeajoon tuommoinen lupaus, että se täytyy varmaan kokeilla, että sen vasta ymmärtää, miten se toimii käytännössä. Joo, eli esimerkiksi tavarapyörissähän on semmoinen, tietenkin kun paino on tuota reilusti, niin silloin tietenkin tarvitaan siinä alussa huomattavan isoa vääntömomenttia. Ja sitten toisaalta myös se ohjelmisto pystyy siellä optimoimaan sitä akun käyttöä, eli silloin kun me saadaan polkia polkemaan optimaalisella kadenssilla, niin me saadaan myös hänet tuottamaan mahdollisimman paljon energiaa, jolloin sitä akun energiaa säästyy ja sitten ajomatka yhdellä latauksella kasvaa. Tuohonhan se perustuu se sähkötönkin pyörä, että se kadenssi on se optimaalinen sille kuskille. Eli jos mennään tähän softapuoleen vielä, niin oliko se idea, että siihen voi asettaa kadenssiin ja pyörä hoitaa sitten loput, välityksen vaihdot ja muut? Joo, nimenomaan juuri näin, että meillä on niin kuin kadenssimoodi, mihinkä asetetaan niin kuin tavoitekadenssi, joka on niin kuin jokaiselle henkilölle semmoinen tyypillinen arvo, että huomaamatta me tykätään ajaa tietynlaisella kadenssilla. Ja sen jälkeen, kun se kadenssialue saavutetaan, niin pyörä pyrkii automaattivaihteistonsa avulla optimoimaan ja pitämään sen kadenssin samana, ja sitten riippumatta nopeudesta, niin se automaatti huolehtii välityssuhteen vaihtamisesta. Ja esimerkkinä semmoinen, että jos tullaan niin kuin kaupunkipyörällä liikennevaloihin, niin aikaisemmin hän on tarvinnut aina ruveta katsella, että aha, mikäs vaihde mulla olikaan silmässä, että mä saan sen riittävän pienen, että mä pääsen tästä valoista liikkeelle. Remontin tapauksessa ei tarvitse miettiä sitä vaihdetta lainkaan, vaan se pyörä automaattisesti aloittaa just oikeasta vaihteesta. Aika lailla analoginen niin kuin automaattivaihteeseen autoon. Kyllä, paitsi että meillä ei ole yhtään nykäisyä. Meillä on täysin portaaton. On kyllä houkuttavia ominaisuuksia. Vietosta softapuolesta, niin paikannukset, sun muut etälamautukset kuuluu ominaisuuksiin. Joo, eli me tiedetään ja tunnetaan, missä se pyörä on ainakin viimeksi ollut.
silloin kun se on aktivoitu. Ja meillä on semmoisia piilotettuja ominaisuuksia, me tiedetään kyllä, mitä sillä pyörällä tapahtuu. Jos joku mättää sitä pesäpallomailla kylkeen, niin me on kyllä jo havaittu sen silloin, että sit se on jo myöhäistä enää sen kanssa tehdä mitään, koska me pystytään etälamauttamaan moottorin toiminta. Eli pyörä muuttuu käyttökelvottomaksi ja sitä ei pysty hyödyntämään sitä moottorijärjestelmää enää sen jälkeen. Eli se pikkuhiljaa opitaan, että näitä Revonte-moottorilla varustettuja sähköpyöriä ei kannata varastaa. Nimenomaan tuossa on vielä se kynnys, että tarvitsisi myöskin se varasjoukko saada tietoiseksi tästä, että näin ei kannata varastaa. No niin, tervetuloa koulutukseen. Mä voin kyllä kertoa tästä asiasta. Yes. Hienoa. Todella mielenkiintoinen tuote ja malttamattomana odotan koeajoa. Kiitoksia. Kiitoksia. Mutta tässä oli katsaus tämän vuoden GoExpoon ja fillarimessuille. Kiitos kun katselit tämän videon ja laita vaikka videon kommentteihin, että mitä tykkäsit videon Annista ja messujen Annista. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Toki videon tekijälle löytyy mielenkiintoista sisältöä tältä kuva- ja kamera-osastoltakin, ei sikäli. Ja tapaamiset katsojien kanssa on kyllä aina yhtä mukavia, kun saa nimimerkit, kasvot ja tavallaan konkretisoituu se, että joku niitä videoita tosiaankin katsoo.